Läheltä liippas, Harri. Jos joku on valmis tappaan yksarvisen ja juomaan sen veren, niin siitä kannattaa pysyä kaukana. Jos se oli Lordi Vol, tai siis se, jonka nimeä ei mainita, niin sun on syytä pitää varas. Se on vaarallinen kaveri. Harri, mulla on sulle lahja. Tein sen ihan itse. Jotkut olennot nukahtaa helposti, jos niille soittaa oikeeta musiikkia. Itse asiassa muistan yhden sävelmän, jota soittelin pörrölle. Kokeile sitä tähän mun tornipöllöön. Se on unen tarpeessa. Siihen simahti. Saispa pörrönkin noin helposti koisimaan. Mut nyt sun kyllä pitää mennä takaisin tunneille. Kiitti vielä kerran. Oot tosi ystävä. Olen etsinyt tietoa Nicholas Flamelista, siitä velhosta, jonka Hagrid mainitsi. Hän kehitti viisasten kiven. Kuuleman mukaan se antaa käyttäjälleen ikuisen elämän. Jos se on täällä, Kalkaros on varmasti sen perässä. Jotkut puhuvat, että tiedät kyllä kuka on myös mukana. Meidän täytyy keksiä keino päästä pörrön ohitse. Se vahtii varmasti kiveä. Ron ja minä tavataan sinut kolmannessa kerroksessa, sen käytävän luona, joka vie pörrön luokse. Meidän täytyy saada se kivi ensin. Mennään jo, Ron! Niin kai! Hyvä homma! Sait tarvitsemamme namit! Muotokuvan tunnussana on Ukon hattu. Kiitos rakeista, Harri. Me annetaan niille hyvä koti. Kuulitko jo huhun, että täällä on peikko irrallaan? Haisee pahemmalta kuin persin sukat, ja se on jo jotakin! Ukon hattu. Jupiterin kuut, sinä teit sen, nuori rohkelikko!